Kuka soitti? Siitä heti tolkun saan, kun Fonectalta palvelun mä hankin. Kuka soitti? Se ei jää mua vaivaamaan, näin hoidan tilanteen mä vaikeimmankin. Tuntematon tuolta jostain mua lähestyy, kylmä numero vain kännykässä loistaa. 16 400 taustatiedot tänne takaa, salaisuutes verhoa mulle raottaa. Kuka soitti? Siitä heti tolkun saan, kun Fonectalta palvelun mä hankin. Kuka soitti? Se ei jää mua vaivaamaan, näin hoidan tilanteen mä vaikeimmankin. Oletko se sinä, jonka taksiin saattelin, vai sinä, jonka maastopyörää kolhin? 16 400 taustatiedot tänne takaa, salaisuutes verhoa mulle raottaa. Kuka soitti? Siitä heti tolkun saan, kun Fonectalta palvelun mä hankin. Kuka soitti? Se ei jää mua vaivaamaan, näin hoidan tilanteen mä vaikeimmankin. Sunko kanssas joskus koitin maailmaa parantaa, vai karhuatko tonnin pikalainaa? 16 400 taustatiedot tänne takaa, salaisuutes verhoa mulle raottaa. Kuka soitti? Siitä heti tolkun saan, kun Fonectalta palvelun mä hankin. Kuka soitti? Se ei jää mua vaivaamaan, näin hoidan tilanteen mä vaikeimmankin.